semmonen automatkavideo. Oi niin. Mistä mä en kolarin tästä todistus. Se on hyvä sit todistaa, että näin mentiin. Se oli mun vika. Älä. Oikeudessa tulee sitten tää eteen. No ei sua näy. Party people. Party people. Party people. Meidän vaarihousut on tuolla takana. Laittaaks vaarihousut mukaan? On vaarihousut on päällä. Vaarihousut on päällä. Mun vaarilla onkin saari, se vaarisari on. Vaarillakin on housut. Ai joo, se on tosi hyvä. Jos vaarilla ei olis housuja. Niin. Vaarillani onkin housut. Mun vaarilla onkin saari. Mitäs siinä sun vaarilla? Mietin just. Silloin Volvo. Se on Volvo. Okei, meillä on vaarit, joilla on saari, housut ja Volvo. Sitten ohitetaan tuo auto. Seuraava biisi on... Mä katsoin, että tossa on niinku, että ei tupakointia. Mä et miksi sulla on autossa? No koska Lotta on täällä. Mä oon pitänyt liimaa noita tarroja. No Ei se tajuu muuten, Lotta ei vaan tajuu. Lotta ei vaan tajuu. Miksi te kuuntelit tota mun biisin niin sanotusti silloin kun mä en ollut paikalla? Ei, mulla on toinenkin, missäköhän se on. Et sä kun tätä halua kuulla. Tän sä haluat kuulla. Joo! Haluan. Sä laittaa bassit. Kyllä. Kaikki voi kuunnella sitä meidän hyvää musaa. Avisoot. Tää ei oo avisoota, mun auto on avisoota. Mä en tiedä näkyykö tää, mut... Ikkunat auki. Mä otan manskuun. Siellä on 2 ihmistä. Jäädäänkö liikennevaloihin? Toivottavasti ei. Ei jäädä. Ei jäädä. Vauhtiin niin jää. No. Ei jäädä. Ups. Mitä nää niin hiidät? Ei nyt mentiin valoihin. No mun mielestä kuvassa jotenkin tää on just tämmönen yöbiisi. Joo. Vai me löytiin ihan pojat tänään tämä näin. Näin, missä sä näit mäkis? Häh? Mitä jarruttaa tuossa aikaa? No, Valot. valot. Aika bussissa. Mikä oli? Kuka oli? Mikä oli? Valvohan menee bussissa, niin mennään bussipaissaan. Ei, Panda menisi minibussit. Luetaan nyt minibussit. Joo. Tässä on Panda, se on minibussi. Lotta juo toista siideriä. Moikkaa noille pojille, kun mennään ohi. Mä vilkutan niille. Mä kuvaan niitä. Mulla on sun tanssikaveri siinä. Eikä oo. Missä oli? Varmaan oli. Ois se 4-3? Mä ei tanssinut kukaan. Aha. Bussi sinne takapenkki. Ei vaan missä tanssinut kukaan. Mä en tiedä, mutta tää oli tässä.